Terve! Juomatehtissä olisi kevyt olo, natural energyrinkki ja makuna sinä veriappelsiini et morningi uute. Niin. Kyllä sieltä veriappelsiini tuoksahtaa. Kuinka niin maistuuko se? Kun toi morningin uudet tuossa ei ihan minun makunyhtyrää kutkuttele. Joo, niin tämä ei kyllä ole ihan kyllä minun makuun. Vähän tommonen. Niin, tälle ei voi kyllä antaa kun arvosanaksi kuin 1/5. Noin, olokahan ihmisiksi. Se on morjes.